Oman osaamisen sanottaminen saattaa tuntua tosi hankalalta, varsinkin jos sitä työkokemusta ei ole kerennyt vielä kertymään. Oman osaamisen miettimiseen kannattaa kuitenkin käyttää aikaa, koska se tulee toistumaan työhaun jokaisessa vaiheessa. Pelkkä itsensä kuvailu ei riitä, vaan paras on kertoa lyhyitä tarinoita, kertoa sun onnistumisista tai vaikkapa haasteita, joita sä oot kohdannut ja miten sä oot niistä selvinnyt. Käytä siis aikaa näiden esimerkkien miettimiseen. Esimerkiksi tiimityöskentelytaidoista, sosiaalisista taidoista ja oma-aloitteisuudesta voisi kertoa vaikkapa näin. Olin TET-harjoittelussa päivittäistavarakaupassa, jossa pääsin hyllyttämään, siivoamaan ja purkamaan kuormaa. Tein minulle annetut tehtävät aika nopeasti, pyysin itse aktiivisesti lisää hommaa, kyselin kokeneemmiltä työntekijöiltä heidän kokemuksiaan ja etsin oma-aloitteisesti yhden mummon kanssa kaupasta tuotteita. Sain tältä rouvalta sitten hyvän asiakaspalautteen ja pomoni kehui minua jälkikäteen. Päivän jälkeen minulla oli hyvä mieli, kun olin päässyt auttamaan asiakkaita. Kerro siis ihan konkreettisia esimerkkejä oikeista tapahtumista ja sun saamasta palautteesta. Mikäli tää tuntuu haastavalta, niin sä voit kysyä vaikkapa sun omilta läheisiltä. Muista, että kaikkien ei tarvii olla ulospäin suuntautuneita esiintyjiä, vaikka maailma sitä paljon painottaakin tällä hetkellä. Myös järjestelmällisyys, tarkkuus ja uteliaisuus on tosi hyviä vahvuuksia. Kamera. Paras työpäivä ikinä.